koira kalastaa. No niin. Tuossa mennään iltakuhaa. Iltakuhaa koettelemaan. Siellähän mulla on spotti valaammin. Siihen laitetaan rasia ja toinen vapa laitetaan siihen. Ja tällä aloitellaan tuolla foorveillä. Perholla tämä ilta. Nyt on Forbes ja joku kaveri. Perho iski tuossa. Kuhaa siellä on. Elikkä tämähän on hyvin tuommoinen tämä Spin to Boy Forbes kuhalle ja se toimii myös ahvenelle, jos ahvenia vaan kohdalle osuu ja myös jalokalolle. Mutta tämä kelta, tämä on niinku tämmönen, mikä tämä osveri, mikä, en muista tämän verin nimi, mutta tämmönen kelta raidallinen mustia raitia tosiaan. Ja tämä kun tekee sillä, että viehenlukko on tuossa, niin viehenlukon yläpuolelle tullaan paino. Siihen pystyy minkä tahansa, mutta minä olen pistänyt tuommoisen niinku pienemmästä tuommoista liitsistä niin tuon paino. Se on joku 5 grammaa ehkä 7 grammaa. Se on tuossa viehenlukon yläpuolella ja se pitää sen tuolla, sen paino. Ja sitten tästä viehenlukosta niin fluorokarbonista on tapsi mulla. Ja sen tapsin päässä on tämä perho. Elikkä, nyt kun se lähtee tuolla V-alla, niin tämä paino vajuu pohjaa. Ja tämä perho lepattaa hiljaa tällä tullaan tältä perässä näin. Ja se on erittäin tehokas. Tehokas tuota ja toimii. Se toimii kuhalla. Sieltä on tulossa. Ystävä. Jälleen kerran ja siellä on nyt spiido. Uimaan. Mulla on siinä nyt Mikado Speedo. Tämmönen moottoriöljyn väri. Minä jatkan nyt samaa värilinjaa mitä eilen. Tai edellisessä videossa. Elikkä siellähän oli tämä moottoriöljy. Tuosta niin sanotusta Mikadon tästä Swingvissistä. Sitten tätä löytyy vähän kirkkaampaa. Nyt on kaikkia moottoriöljyväliä löytyy. Viis Hunterista löytyy. Ja nyt on pelkästään niin moottoriöljyvärejä, kun ne tuntuu purevan nyt. Siellä on ihan poikaskuhaa nyt. Tällä kertoo näin pieni kuha. Ja tuohon otti tuohon moottoriöljyväriseen Fish Hunterin nyt. Sieltä on tulossa seuraava. Seuraava tulloo sieltä. Moottori, öljyväriinen Fish Hunter 2. Nyt on painoa enemmän.
On, on. Ei kun se on kyleestä kiinni. Tuos. Tää tuolta maha alta. Pitää ottaa ruokakalas, mutta kuitenkin koukku meni tuolta läpi, niin laittaa ruokakalas. Se tuli itse asiassa tuosta montusta. Oletteko se kiinni nähdä tämmöstä? Katsokki. Nyt on iso kala. Nyt on enkka. Enkka. What is coming? Koskahan tämä haaki? Uhaa. Aika paljon jytki. Aika paljon anto niin sanotusti potkua, että näyttää haaki piru olkoon. Näyttää haaven piru. Ja se otti tuohon furioon. Sehän on ihan pikkukalan näköinen. No minnekö se vei? Meinas jäädä kiinni. Vie oli. Kasokke. Ai ai ai, mikä apporre. Siellä on seuraava. Nyt on furio. Pien furio mulla. Musta monikosenttinen. Joka pien furio. Siellähän on furio suussa. Furio suussa ja tuosta otetaan noilla piheillä, kun se on tuossa vähän syvemmässä kätevästi. Tuommoiset pihit on kätevät. OneYear.fi Spin Tube Mikado.